Liikuta Suomi-popin iltapäivässä, jossa Raakkelin ja mun vieraana on Noora täällä, joka on kansakuntaa vetänyt kahville tässä pari päivää, ja nyt on sitten meidän vuoro. Kyllä, mentalisti Noora Karma siis aikoo ilmeisesti nyt tehdä meille jonkun tempun. No joo, mä ajattelin, kun mä lähdin aamulla kiireellä kotolta ajamaan kohti radioita, niin otin korttipakan mukaani siinä ja voitaisiin käyttää tätä, mitä nyt ollaan tässä päivän mittaan veivattu Essun taas. Ja mä ymmärrän, että sä haluaisit olla avustajana tässä. Joo, mä olin mielellä, oikein mielellä. Okei. Ja tehdään sillä tavalla, te voitte molemmat auttaa, että tässä on nyt tää pakko ja pärätään näitä kortteja. Ja sä voisit sanoa joko stop, tai voit ihan ottaa sormen, osoittaa mua sormella, ja pistää sormen ihan minkä kortteen välin vaan. Eli haluatko sanoa stop vai ihan niin fyysisesti? Ei, kyllä mä kosketan sormella. Okay, ja Arttu punastu taas. Eli ja on tosi nopea, koska, että jos mä tiedän, että sä plärää näitä kortteja tälle hitaasti, ota toi. Niin sä voit ohjata. Se voi olla sisiliskokortti tai joku tämmönen tyyliin. Okei, eli tosi nopeasti, antaa mennä. No niin, onko se siellä välissä? Okei, ota se sitten. Ja älä vaan näytä mulle, mikä se kortti on. Mutta näytä kaikille muille. Ja kukaan ei sano mitään. Ja voit näyttää, jos tuossa on kamera myös kuvaamassa. Mä katselen aivan muualle. Joo. Hyvä. Okei, ja haluatko laittaa sen sinne vai jonnekin alle? Ihan minne sä haluat. Okei, mä laitan sen ihan pikkusen tosta. Laita ihan minne haluat. Sun kortti on nyt siellä. Sä oot varma, sä oot tyytyväinen. Joo. Ja loput korteista menee. Mutta oliko se niin, että tuohon pakkaan kuitenkin? No joo, sä voit. Sanoit, että laita ihan mihin vaan. No joo, kunhan se on jossain tällä pakassa. Joko tässä tai tässä. Mä siis näin sen kortin, minkä Arttu otti. Ja nyt se laittoi sen takas tonne pakkaan. Ja toistaiseksi mä en ole ainakaan nähnyt mitään huijausta. Mä laitan tästä vähän tuolta. Se on siellä jossain. Joo, ja sitten loput korteissa menee tähän päälle. Mä teen tosi hitaasti, että mä en varmasti voi huijata. Niin, että mekin pysytään mukaan. Niin justi. No niin, mä laitan nämä kortit tähän pöydälle. Ja nyt ei kosketa niihin vähän aikaan. Mä vaikka laitan ton tohon. Näin ihan niin kuin varmistuksi. Sä näit tämän kortin. Näin. No, kirjoita, mä otan tästä teiltä lainaan kynään, jossa voisit vaikka kirjoittaa sen tähän paperille. Jos siinä oli joku numero, jos siinä oli joku symboli, sen numero ja maa tai mitä siinä nyt lukikaan. Lyhyesti ja ytimekkäästi kirjoitat sen siihen paperille. Sen jälkeen rypistelet paperin, jotta mä en myöskään. Raakel kirjoittaa tällä hetkellä paperille nyt sitä kortin tunnistetiedot. Se oli tuommoinen niin jotain vähän niin kuin palan enäliinaa toi paperi. Joo, ohuttaa. Se on tästä teidän kirjoituspöydältä. Se oli joku. Löysi, oliko se sun? Täällä on joku puoliksi käytetty nenäliina. Joo, mä kirjoitin nyt puoliksi käytettylle nenäliinalle oman käteeni suojassa sen, että mikä kortti se oli. Ja nyt mä oon mitistänyt sen ihan hirveän pieneksi mytyksi. Okei, ja laita se tonne purkkiin. Ja mä laitan sen tonne pieneen purkkiin. Siellä on vähän tuhkaa. Mä itse asiassa aikaisemmin tuossa kerroit mun entinen mieheni siellä, mutta sehän nyt ei pidä paikkaa. Hän ei ole kuollut. Polttaa kylläkin. No niin. Naara otti nyt esille sytkärin. Joo, ja nyt poltetaan. Se sun tieto on tuossa paperilla. Ja se on tuo se rypistetty, että ei ole mitään mahdollista tietää. Että mä voin tietää, mikä se kortti on. Eiks näin? Eli nyt poltamme tämän paperin. Wow. Ja se meni. Okei. No niin, se paperi on siis nyt poltettu, eli se mitä mä kirjoitin ei voi näkyä missään. Joo, eli nyt se on tällä tuhkana. Mä laitan hieman tätä kuumaa. Pikkusen kuumaa tuhkaa mun käsivarrelle. Näette sitten, onko mitään mun käsivarressa? Ei, nyt ei näy vähän verisuonet näkyy. Hyvin kaunis ruskettunut käsivarsi, en näe siinä mitään erityistä. Korostamme sanaa kaunis. Kaunis, erittäin kaunis. No voi kiitos. No niin, ihan liikaa. Hei, ja nyt. Te molemmat olette nähneet tämän kortin. Joo. Mä laitoin, sä kirjoitit sen paperille. Joo. Me poltimme paperin ja se on nyt tästä tuhkana mun kädellä. Joo. Okei, kosketaan taikuutta. Ajatusten voimalla. Lähettäkää mulle mielikuvaa sitä kortista. Mitä siinä oli se numero, se maa, kaikki sitä kortista, okei? Okay? Joo, mä tuijotan intensiivisesti. Keskittykää ja miettikää sitä numeroa, miettikää sitä maata. Miettikää kaikkea, mitä te näitte siinä kortissa, sitä väriä, sitä muotoa, kaikkea, mitä siinä kortissa oli. Keskittykää. Me keskitytään Noora hieroa käteensä tämän tuhkan ja nyt sen kädessä lukee sitten jätkä ja ruudun merkki. Ja sehän nyt on tietenkin ihan oikein. Se pitää paikkansa ja kaikkein huvittavinta on se, että mä muuten piirsin ruudun merkin, enkä kirjoittanut ruutua. Ja tein jätkään just tommosen jiin. Juuri samanlainen. Okei. Okay. No mutta hei, sä laitoit Arttu sen kortin jonnekin tonne pakan keskelle, eikö niin, näin? Niin, mä ainakin luulin laittaneen. Joo, no siellä se jossain on. Eli nytten, jos jos mä laitan nämä kortit vähän lähemmäs sua, ja pistä sun käsi siihen päälle. Pakan päälle. Yllät sä
Noin. Hyvä. Ja pistät sen näin. Joo. Ja nyt kuvittele, että tämä ruutujätkä, minkä sä laitoit sinne jonnekin pakan keskelle, lähtee nousemaan pakan päälle, lähtee nousemaan. Ja jos sä oikein keskityt, tämä kortti, ruutujätkä, hyppää suoraan sun käteen. Siinähän se on. Näin. Aivan uskomatonta. Mä kyttäsin koko ajan tarkkaan tota pakkaa ja siihen se kuitenkin tuli Artun käteen sieltä pakan keskeltä. Sieltä se tulla napsahti. Siellähän tuo oli. Oli. Hyvä. Nyt Raakel on aivan äimänkäkenä. Mä oon aivan äimänkäkenä, mulla on suu auki ja mulla on harmainta aavistusta siitä, miten tää tapahtuu. No ei mitään, sitä voit pohtia huomenna sitten. Joo. Me tonne Iltalehden löyppeihin mietiskelemään sitä. Joo, hienoja temppuja. Niin. No mutta, tää oli tämmönen pieni. Mutta mä toivon, että jos me ollaan Iltalehden löypissä mietiskelemässä tätä, että Arttu on photoshopattu punaiseksi, koska toivotaan. Se on punaistellut tämän toimituksen aikana tosi paljon, niin mä jotenkin toivoisin, että siinä olisi pientä photoshopia käytetty, että se punainen Arttu Harkki. Joo, mutta sitähän sieltä tuli toi punainen jätkäkin tuli tuolta paikasta. Niin, punainen jätkä. Olis tämmöntä hertta. Sä valitsit väärin. Niin valitsin. Tai sinä. Kumpi sä nyt valitsikaan? On tää uskomatonta. Näinpä se on. Ei mitään.